Terveyden ja hyvinvoinnin laitos kertoi viime viikolla, että Pohjanmaalta kotoisin oleva lapsi on sairastunut tuhkarokkoon. Lapselle ei ollut annettu rokotusta kyseistä tautia vastaan. Tuhkarokko on helposti tarttuva ja vaarallinen tauti, mutta se ei yleensä tartu sitä vastaan rokotettuihin. Rokote tarkoittaa aineita, jotka estävät johonkin tautiin sairastumista. Yleisimmin rokote annetaan pistämällä esimerkiksi käsivarteen. Jotkut rokotukset täytyy ottaa useamman kerran elämän aikana, jotta suoja tauteja vastaan säilyy. Suomessa on rokotusohjelma, eli suositus rokotuksista, jotka kaikkien olisi hyvä ottaa. Suurin osa suomalaisista noudattaa rokotusohjelmaa, vaikka se on vapaaehtoista. Vanhemmilla on oikeus päättää lastensa rokotuksista. Rokotusohjelmaa noudattavat saavat ensimmäiset rokotuksensa jo muutaman kuukauden iässä. Mitä suurempi määrä ihmisiä on rokotettu, sitä paremmin tautien leviäminen voidaan estää. Rokotusten avulla jotkut entisaikojen yleisistä vaarallisista taudeista on saatu häviämään tietyistä maista lähes kokonaan. Taudit voivat kuitenkin yleistyä uudelleen, jos ihmisiä ei rokoteta.